sponsored by Carlin's. Probably the worst long drink in the world. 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 Vaikeista se on normaali, vaikea tai ekspertti. Missä mun easy? No ihan sama. Mä haluan olla ihmisiä ryövävä mustalainen. I want that drink. Oho, helvetti. Niin tämä pelihan tosiaan, kun tää on vuodelta 93, niin tässä alun perin on pystynyt 6 pelaajaa olemaan samaan aikaan. Niin se oli ihan vitu iso se kabinetti. Hei Samus, älä lyö mua. I love you, baby. Missä meidän energia näkyy? Ai tuolla ylhäällä. Mun kärpäsen tosta. Joo. Kuolet periaatteessa. Hetki tapon matkaa. Joo. Sanon. Oho. No, throwing rocks at me, bitches. I'm a die. Onks sä kokeillut? Ei niin oo, ei kannata käyttää minua ainakaan sitä mutant poweria. No nyt kannattaa, kun mä kuolinkin. Mitäs se, vie energiaa. Joo, mä äsken kokeilin sitä. Paitsi jos meillä on jotain power orbeja tai tämmösiä, niin se kuluttaa niin. Ei missä mitään. Ai niin, mutta täällä on... motherfucker. Se japsiversio olisi ollut helpompi näillä viholliset droppailee kampuun. Nämä on vaan jotain vitu magnetoketjurit. Joo. Otetaanko tässä niitä vaan ihmisiä vittu sieltä? Jaha, bossi vissi. It's a fabulous man! Katsotaan vaan jostain wikistä, niin tuo nimi on Fabulous Man. Toissaan. Maista palleja! Vittu mikä! Motorinen. Motori... ja... Minulta... Sinä saa tunkku. Kuoli saatana. Single handed. Pistettä saa aina taposta. Mulla on 32 ja sulla 15. Onko ne tappoja? On ne. Mulla on vain yksi elämä jäljellä. What's up with that shit? Mistä niitä saa lisää? Niin, te jatkaa tappanut, mutta vähän eri tahtiin kuin minä. Kato! Mikä pomppi? No niin, jatkaa paski. Au! Teamwork! X-Men! Au! Oh, sorry. Mitä vittua? Noinkin voi käydä. Komenna sai! Oo, maatte kureona, tsimaste! Ei vittu. Täällä on joku autorakennus tehdas. Millä ampuu lasereita minun? Nice crawler. Viimeinen elämä. Mitähän käy jos kvartterit loppuu? Pitääkö meidän aloittaa kenttää alusta? I don't wanna do this alone, man. Tuo Wolverine on tässä aika badass, koska se on monesti niinku X-Men peleissä ongelma, että jos on monta valittavaa hahmoa, niin Wolverine on ihan alitehoinen verrattuna vaikka johonkin kykloppiin, koska sillä on niin lyhyt rangi, mutta tässä on enimmäkseen vaan mättämistä, niin sillä ei ole väliä. Tuo on hyvä, kun on tässä maassa, niin on pieksi. Jatatatata! Mikäs tuo nyt on? Se oli minun erikoismutanttikyky. Pikku pikku. Tuo räjähtikö kivas maa? Fuck shit up, man! Yeah! Vittu heitin robottia sen kaverin. Vittu mä hurin. Noin. Oho! Tuo taisi olla sun mutant power. Oi joo. Varo. Kuoli. Nolla life. Voitko enää varastaa minuut? Continue. No, jää. Eipä sitten siitä. Ei siitä se enempää. Ei mitään, pistin lisää kolikoita näköjään. Ois hyvä, mietin jos tämmöset toimis mikromaksuilla. Niin. Ois hyvä. Jos siinä on semmonen vitu halpa, vaikka 10 senttiä aina elämään. No sekin on se kova hinta. No oli se loppupeleissä, mutta mietin, että jotain Segarantoja 2 euroa kaksin peli. Kestää semmonen minuutin 3. Samus. Mille tää on tullut muuten tää peli? Tää on niinku joku Game Boy. Minkä tää on niinku arcade kabinetti, että mä oon suoraan semmosesta käännetty. No ei auttanut tuo minun mitään tuon mun teleporttaus. No niin. Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Arnold. Nousemaan sieltä. What is this? Onko tämä joku... Mäkkiläski! Onko tämä tuo... Takaisin Mäkki. Oi! Xavier olisi meistä ylpeä jostain syystä. Taas mäkin kuoli. Nyt ei mene hyvin. Wolverine. Ja nyt sille ei mene. No niin! Tapoitse. Hän menee. You are granted a special mutant power, nerd that mutant power I mean is the only way energy indicator is a trio of this. Kato mikä vesi! Wow. Näyttää nykyistä maalauksesta. Ei sopii niinku yhtään tuo sarjakuvatyyli, mutta oli ensin vittu hieno. Joo, tuolla taustalla on tuo hävitti. So cool.
Rokotiinimiehiä. Riptoreita. Riptor. Tai niitä Donkey Kong. Tämä on se Donkey Kongin viipä. Niin joo. Mutantit ovat halunneet Donkey Kong. Hei, kato, siellä on krokotiilejakin. No niin, niin. Toisin kuin uusimmassa Donkey Kong Countryssa. En ole katkera, mutta... On vittu. Se tuli boss. Jota vataa! Kato, pääkallo taas. Wow. Oh, se tulee ampiaisia! Impiäisiä. Turpaanin. Mitä tahansa, mutta ei nuita. No vittu, se on joku iso. Ennen tulee loputtomasti. What? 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 Vittu, ampiaiset heittelee mua seilin. Ai saa. Tää lienee välikossa. Ja ne räjähti. Se, joo. Kun niitä lyö tarpeeksi tommosilla adamantium kynsillä, niin ne vaan kaikki räjähtää synkronisesti. Kato, jätkä sai 103 tappaa yhtäkkiä. Tavoit nuo kaikki ampiaiset. No joo. No tämä on kyllä maailman homoitua alaspäin potku, mitä sitä välillä tekee. Niin, ei näytä yhtään miekkiä, jätkä huitoo niitä kynsillä niin joka suuntaan. Sitten tämä... Minkä potkikin? Mitä hitto? Mitä? Mikä teki äsken roundhouse? Niinkö? Joo. Kumpa tattia tai nappia? Hei! X-Men Welcome to Die. Welcome to Die! Tervetuloa kuolemaan. Siisti. Näkö ne Wolverine ilmeitos äsken? En nähnyt. Mä en oli semmonen suuhio. Hei, mitä E.T. vammaisia pikkusärkyjä tähän on? Lihansyöjä E.T. E.T. istui tuon Dugtrion päällä. Wow! Eikö Niglet? Siis. Eikö Niglet? Niglet? I find that racist! Hei, hakataan tämä kalpea homma. Anteeksi, tarkoitan vähemmistöön kuuluu ei. Mitä tämä on tarkoitus ollut? Minä muista tuommoista niistä elokuvista. En minäkään, ai. Kyllä, kun kaatuu maahan, niin se on sadasosa sekunnin tosi seksikkään näköinen. Taas mikä kuuluu. Ei sinä näytä vaikuttavaa mitään, että se vissiin saa jatkaa. Eikö se vaikuttaa skoreen jotenkin? Yeah! Onko nää ihan kunnossa? LSD:t vetää. Värisee niin kuin tai jotain. Wow! Mä olin vaan pieksemässä noita ja sitten mun päälle yhtäkkiä tippuu niin panssari vaan. Taas meikä kuoli. Nyt kyllä jumalauta. Me tiedät, että kumpi on kovempi jätkä, ne tarkoittaa vaan mieltä. Niin kattoo sun kiinni. Ehkä se on tuo, kun minä käytän tuota mitun erikoisiskua, niin mä oon perkelistä. Pitäisikö se välissä hyppiä, kun ne ampuu noita? Saatana. Kannattaa hyppypotkoa aina käyttää muuten tosiaan. Paitsi tietenkin, jos ei ole tarpeeksi. Kato, nää on vittu Aaronnan pukui. Ne on. Ja oikeesti, niin että lentää samalla väliä, että on sama värisi. What is this shit, Tommy? Raiskasin toi, joka oli tuolla maassa. Tunne itseni likaiseksi. No osu, mitä? Montako niitä on, saatana? Ei ole miljoonia. No niin, nyt ette sai pikusti tappaa. No niin, muuten sai. Senkin lentävä paska. Senkin lepakko. Mä huomaan, että me täällä syrjitään vähemmistöä. Oi. Hei! Who is this bitch? Hottis! Au! Aa, tuot siis... jätkä lyö oikeesti. Mene tuo niinku fuck about with the D-pad tai tuo. Ja sitten vaan hakkaas, niin se jätkä liikkuu silleen vähän. Vittu! Mehän kuollaan. Oliko se jo omat rahat kiinni tässä pelissä? Noniin. Oi vittu, se varmaan räjähtää. Niin, karupu. Jee! Save the bitch. Oho. Tässä varmaan tuli joku siisti välianimaatio. Mutta se jäi. Wow! Oh fuck! Vituttaa aina kun käy noin. Onko niin, jos mä olisin sun power? Siis jos Oulussa voi jotain valittaa, niin se, että kun maasta nousee liekin heitti. Niinpä. No nyt kerran kävelin rotuloorilla, niin ne olisit Stockmanille päin. Ihan vittu yhtäkkiä, tulee vaan selän taakse. Joo, siis vittu oikeesti, etenkin jos on krapulassa ja kävelee vaan sitä, että ei vittu pakko saada ruokaa, niin sitten just niin. Onneksi ei ollut huuet farkutilassa. Se on aina vittumaisinta sitten, kun kulmakarvat kärtsää siinä, niin näyttää kummalliselta viikkokausi. Wow! Huono omatunto, kun pieksin tämmöstä puoliksi maassa vaan kummaltiin puolelta. Miks ahma on muuten? Oi! Jaa, oli se paikka. Joo, se oli sanomassa. I'm
anteeksi, mistä suunnasta löytyis Ehkä vaan tulee piiksu, hoi, nyt se kuolee. Ei, mutta jälkeen alkaa toi creeperi puristamaan sitä tisseistä, niin siksi se suuttuu. Jos se pysyis maassa, niin mä lupaan tehdä. Mutilate woman. Kauheeta. Tää on niinku XXX-men. Olemme kuolleet. Sitä ei paljon. Nauraa niinku mies. Welcome to die on saavutuksen nimi. What are these things? En tiedä, mutta minä saan niistä tappoja. Hei, katoahan, vittu, tää jatkuu alaspäin. Mietitään kolmessa ulottuvuudessa. Olipas aika vitun halpa juttu. Oli aika. Mietitkö justiin silleen, että viimeinen helapalkki ja vittu pääsi jo näin pitkälle, sitten tulee ah, oh, fuck you! Move on, vittu, melkein tiesinkin, että nyt pitää yhtäkkiä kävellä oikealle. Spartacus Leges! Toi vittu, toi pitää kyllä editoida tuo Spartacus Huhu. Pistät siihen mustan palkin. Niin pistänkin, sitten kun meikä puhutaan kovaa ennen Spartacus, niin mä pistän siihen, että Grand Theft Auto 5 demo download. Fuck you! I'm gonna fuck you up! Watch my back, niin kuin jää. Niin kuin watch out. Pistän kokeen samasta. Mä potkin tuota nilkkoa itellä minun vitun potkuun. Jos lähti kypärä päästä. Kato! Ei, nuo ei enää ole oikeesti rintaliekset, ne on tissi. Ne on tissi. Se on käynyt niin paljon sojaa, että se on... rekkalespa. Tuo on joku neuvosta liittolainen kuulantyöntäjä. Niin on. Kato näitä reisiä. Vittu, meikä kuulee koko ajan. Mä voisin käyttää vaikka Secret Poweria. Vaikka se ei oo kovin hyvä niinku yhtä vihollista vastaan. Se on niinku enemmän semmonen, että kaikki paskat kuolee ruumiin. Tää se vitin. Saat se jotenkin tarkoituksella vedettyä ennen sisään. Mä vaan lopetin liian. Nice job. Magneto is over there. Follow me. Onko tää pelikohta läpi? Magneto is over there. Follow me. Ja lähtee vähän. Niin. What the? Ai. Oh my god, it's Mystique. Hei, muu vaan homo. No vittu. What the shit? Ah. Näin. Realistisella pyssyy. Oh, what the fuck? Oh, vittu, tuli tyylillä. Ai, mutta ne olikin miehiä. Mä katsoin, että ne oli naisia, kun ne tuli jotenkin tolle aika epäilyttävä. Vittu! Nyt me käytettiin yhtä aikaa. Kato, vittu. Oi saatana, että siis jätkä puukottaa niitä. Tämä vaan hyppii näille, joilla on valetti tossulle. Mä en ois kattonut, kun jätkä on niinku pomppinut niiden päälle. Ollu niin keskittynyt tämä creeperi. Tuo on kyllä hyvä hyppipotku. Ja sitten kenen lentää siitä maahan, niin tekee. Oi, nyt on pakko käydä. Ah, entä tappanutkaan kaikkea silloin ajansa. I'm not going. Mä luulen, että mulla on tullut kontinuoin, mutta mä aina hakkaa aata, niin menee vaan. Oh my god. Voi vittu! Se oli hyvä vielä se läski, kun se istui paikallaan ja antoi meidän piestä sinne. Wow! Aina mä tapaan tuolla. Se on niinku joku paska animesarja, että pitää käyttää niinku sitä erikoisyökkäistä viimeisen. X-Men! Magneto is planning to attack Earth from his You must spoil this plan before it's too late. Magnificent truth. Me lähdettiin Magneton perään, niin... Mitä? Jaa. 8 sekunnissa avautuu. Oh yeah. Nyt on pakko olla loppu. Joo, kyllä mä veikkaan. Kuka on sun kalja jääty? Oi vittu. Tääkin ajan tankkaus. Pistän paus. Mä pöksyt, yes. Tää on niin erottinen peli, ei. Mihin jäimmekään? Ai niin meitä hakattiin turpaan. Hetkinen. Painapa sinne. Ha! Ruottalaiset rullaavat tankkiruotit. Nää on niin vittu peroksidi blondit ja vittu ruottipaija on märikki. Herre good, okay! Oh, Håkan! Håkan! Oh, what the fuck? Oh! Ah, fuck. Mindre fat, tackar! Ni ska du döda! Miksei Wolverine tulee sitä rakemoodia päälle? En tiedä. Oh, vittu meikä muuten on kuollut tässä. Mä kuolin jotain 20 sekunnin aikana kahdesta. Jos nyt olisi omat poliikot taskussa, niin ei olisi kauan. Yes. Silleen not a single fuck were given. Kävetin vaan näin, mä kävelen eteenpäin. Voi tämä oli kyllä paha. Kypärä lähti.
Niin tämä oli kyllä aika paha. Mitä vittu Magneto? Hei, se on Magneto! Vau. Wow. Miten se on pysynyt noin hyvässä kondiksessa oikeasiksi? Mitä? No, piss off, bitch! Hei, mä haluan vaan lyödä sinua. Noniin. Eikö se pitäisi olla aika ylivoimainen, mutta Wolverineen vastaan? No niin, vaikka kääriin mulle. Mitä se tapahtuu, kun tulee se vitu one-shot-kili, missä leikkaa moottorisaadosta päältä päin? En tiedä, varmaan tulee kukkia lentää. Voi vittu, että tuo on niin... Oi, mitä tapahtuu? Minä en pysty kontinuoittamaan. Ai, ei se kulu se aika siinä. Magneto. Your Magneto is in another castle. No niin, nyt on Magneto. Nyt me jättää tuu. Master of Magnet. Yeah, we know. Vittu. Ei kuulostanut yhtään Gandalfia. Niin. Ei kannattis nauraa taistelun keskellä. Tai ehkä kannattis, jos on ollut voimakas. Hei! Jätä voi pitele minua! Nyt tuli semmonen lapsuuden trauma. You beat him! I'll evade. Kuulostaa hyvältä sun. Auts! Se on hyppypotku. Hyppypotku! Yllättävän paljon kohtaa lämää. Tuolla on varmaan jotain 10 vaihetta, mistä vetoa. Vittu mitä känkkiä. Ai! Ai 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 ai! Pidättele sitä. Noniin. Ei, nyt se vilkkuu kyllä aika niinku kunnon strobolaitti. Ei vittu, sinä tapoit sen. I would have pulled. Oh no. Aivan. Of course. Aika hienot nuo reaktiot. Peli on läpäisty. No, the game is not over yet. No voi vittu! Mikä se nyt on? Niin, joku Young Man video on toivottavasti. Mm. Yes! Tiii.